No minulle on tärkeintä se, että syntyy semmoinen hyvä luottamussuhde jo heti sinne alkuun. No kyllä välittäjän pitää olla sellainen, joka kuuntelee asiakasta ja sitä myyjää. Ja se, että ottaa sen myyjän elämäntilanteen huomioon ja on semmoinen hienotunteinen. Meilläkin hän tytär luki pääsykokeisiin siinä vaiheessa, kun asunto laitettiin myyntiin. Ja oli tärkeää, että nämä myyntiesittelyt eivät sitten sotkeneet hänen opiskeluihin valmistautumista. Asuntokaupat on niitä elämän isoja tapahtumia ja siihen haluaa sellaisen henkilön mukaan, joka pystyy hoitamaan sen homman maaliin asti.